Johdon huoltosopimus lähti ideana sellaisesta, että autoillekin on olemassa tällaisia huoltosopimuksia. Että jos ostetaan uusi auto, niin halutaan pitää se kunnossa. Ja me ajateltiin, että firmat haluaa varmaan pitää niiden johtajat ja esihenkilöt kunnossa. Tämä perustuu siihen, että tässä on riittävän pitkä prosessi, 10–12 viikkoa, ja se informaatio on paloteltu riittävän pieniin osiin, että sitä pystyy käymään sitä prosessia myöskin omassa kiireisessä arjessa. Johdon huoltosopimuksen kasvun askeleet on jaettu 3 eri osioon. Ensimmäiseksi siellä on johdon itsearviointi, missä käännetään se peili itseenpäin, arvioidaan sitä nykytilannetta, kartoitetaan niitä omia tavoitteita ja räätälöidään sitä, että mikä on se tarve, mihin suuntaan mä haluan kulkea. Seuraavaksi siellä on menestysvision luominen, millä luodaan se kuva, että hei, mikä on se, mihin mä haluan pyrkiä. Miten mä haluan, että ne mun arvot toteutuu siellä mun työarjessa. 3. osiona on johdon taitotreeni, mihin niin kuin nimensä mukaisesti kuuluu paljon käytännön harjoittelua ja taitojen treenaamista. Totta kai myös teoreettisen tiedon lisääntymistä, mutta sellaisella käytännönläheisellä tavalla, jotta se olisi helppo siirtää sinne arjen haastaviin tilanteisiin. Me ollaan rakennettu tämän valmennuksen sisältö sillä lailla, että jokainen viikko tukee toistaan. Että tavallaan se edellinen viikko on aina johdatus seuraavan viikon aiheeseen. Ja tästä me ollaan saatu paljon hyvää palautetta, että näin todella on, että oikeasti toimii. Ja meistä löytyy lisää tietoa nettisivuilta www.minäjamieli.fi. Toivottavasti nähdään valmennuksissa.